Yli 2 kilometrin korkuisten vuorten sylissä sijaitseva Ohrid, Balkanin syvin järvi, saa alkunsa lukemattomista lähteistä, joista kauneimmat sijaitsevat Saint Naumissa. Mitä yhteistä on Makedonian mereksi kutsutulla Ohridilla, Venäjän Baikkalilla, Afrikan Tanganyikalla ja Perun Titicaacalla? Ne ovat maailman vanhimpia järviä, yli 4 miljoonan vuoden ikäisiä. Tiedemiehet tuntevat Ohridin myös elävien fossiilien museona. 200 järven eläimistöstä on vain sen vesissä tavattuja. Salakan sukuinen Placida-kala on yksi niistä. Sen sateenkaaren väreissä hohtavista suomuista valmistetaan salassa pidettyjen menetelmien avulla ikuisesti kestäviä maailmankuuluja Ohridin helmiä.